tässä parasta on ehdottomasti se, että ihmiset tulee ulos koloistaan ja kadut on kuivia. Tällä ainakin opiskelijan näkökulmasta niin parasta ainakin vapun läheneminen. Että sitten sehän tarkoittaa sitä, että on kaikennäköisiä bileitä ja kaikennäköisiä menoja ja meininkiä. Että se on niin kuin ehkä silleen, mitä tässä odottaa näin niin opiskelijan näkökulmasta. Well, for the spring, I think the best part is that it has a lot of things new. For example, the sunshine is a new thing, and also a lot of happenings on the shopping places. You have a new style of clothes and new cosmetics, colors, and you can try them. So you feel refreshed. Parasta keväässä on kyllä ehdottomasti auringonpaiste ja se, kun lumet sulaa, kun sit pääsee lenkkeille ja on semmoinen hyvä pirteä fiilis, eikä masenna ollenkaan pimeys. Ja mikä se olisi menovinkki keväälle? Mä käyn itse keväisin ja ympäri vuoden, mutta myös keväisin avantouimassa ja meriuintia saunaan ehdottomasti. Aivan ihanaa kevät auringolla. No kyllä se opiskelijalle töihin meno on hyvä menovinkki kevääksi, kesäksi. More recently I have go some afternoon tea place at this Pohjois-Esplanadi. I think you can, they have quite a lot of cafeteria you can try. Sometimes they have the cafe or they have afternoon setting, then you can have, actually amazingly how nice tea collections they have. It's even some very nice tea from China also, not only like European, not European tea, so Chinese tea or Sri Lankan tea. Very great, amazing. Ainakin tälleen Helsinkiin vasta muuttaneena, niin voisi ehkä lähteä sitten seikkailemaan niin kuin ympäriinsä, että johonkin Suomen linnaa voisi vaikka lähteä käymään ja jotakin tämmöisiä, että niin kuin, ei ole hirveästi niin tuttua tämä alue vielä vasta vielä, niin voisi lähteä sitten